otsikko. Sota kahden NATO-maan välillä on mahdollinen. Verkkouutiset esittelee tällaisen lainauksen, mikä tässä erään asiantuntija pelkää, että Kreikan ja Turkin suhteet olisi mennyt niin pahasti, että tässä ollaan jo aseellisen konfliktin yhteydessä, että Kyproksen kriisi voi olla pientä makua, mitä on tulossa sinänsä. Tässä on se, no, Turkin sulttaani, presidentti, pääministeri, diktaattori Erdogan, niin on niin kuin, no, sillä on ihan tautinen halu niin kuin luoda Ottomaanien imperiumi uudestaan. Se on niin kuin se tavoite, mitä se haluaa, niin kuin rakennetaan Suur-Turkia tai Ottomaanien imperiumia. Joo. Eli tästä se ei tunnu oikein luopuvan tasan millään. Se haluaa niin kuin, no, saada sen niin kuin takaisin sinänsä ja esittäytyy, että me ollaan loistavia valloituksia ja muita, joka, no, kai sen tämän tietyllä tavalla Turkin historia ottaa huomioon, niin on kai sellaisen suuren valtion merkki, että valtaa paljon alueita haltuunsa ja resursseja saa kerättyä. No, onhan tämä maailman historiassa ei ole mitään uutta sinänsä. Tosin nykyaikana kai esitetään, että ehkä olisi vähän parempiakin ratkaisuja niin kuin valtion mahdin kasvattamiseksi ja kansalaisten elämän parantamiseksi, tai ainakin niiden tarjoamista jonkinlaista teatteria sinänsä. Mutta tämä on aika karua sinänsä. Tässä on niin kuin joitain, no, jotkut tutkijat epäilevät, että sillä on oikeasti sulttaanilla on se, että se haluaa sen Turkin, modernin Turkin perustajan Kemal Atatürk'in niin kuin saavutukset ohittaa, sotilaiset saavutukset. No, ensimmäinen maailmansota ei mennyt ihan putkeen Turkilta kylläkään. Tämä Ottomaanien imperiumi, siihen se hävisi ja kaikki muu oli sitten vähän sotkua sinänsä. Mutta tämä on sellaista tilannetta, missä nyt ollaan. Tässä oli aiemminkin puhuttu, miten Erdogan näyttää yrittävän uusia sotia, vähän niin kuin Venäjänkin tavoin. Eli tässä on niin kuin isot suunnat, johon se on nyt menossa. Mä oon puhunut siitä, miten Turkki on yrittänyt mennä niin kuin Libua. Ja myös Somaliassa se yksi otsikko, että se on sinne viemään resursseja ja rahaa, ja siellä ihmiset tuntuu tykkäävän niin kuin Turkista. Tosin yksi pikkujuttu oli tosiaan, että jotkut puhuu jopa, huhutaan, että Turkki olisi somalialaisia niin kuin, no, palkkasotureita mukaan ottamassa. No, toisaalta Saudi-Arabiakin taisi ottaa sinne Jemenin konfliktiin, että ei tässä mitään uuta. Ainahan tietyt suurvallat tai tällaiset diktatuuriset vallat ja monet muut on käyttänyt palkkasotureita. Koska, no, omat tappiot on ikäviä ja sitten palkkasotureita, no, niillä saa rahalla. Ja jossain tapauksessa, kun ottaa tuota kehitysmaista, ne on halpoja. Ei onkin halpaa. Minkä takia maksaa helvetisti omista eliittisotilaista, jotka tarvii niin kuin varustaa ja pitää hyvänä ja sitten maksaa eläkkeet ja kaikki hoito ja muu vastaavasti, sitten olla varovainen, jos niitä kaatuu liikaa tai tulee pahoja vammoja niin kuin elinikäisiä, niin näyttää hemmetin huonolta kotirintamalta. Ota ulkomaisia, maksa niille tämä palkki ja sitten se kuolee ja vammautuu, niin mitä väliä, en kiinnosta niin kuin yhtään. Joo, parempi olisi ottaa afrikkalaisia sinänsä, eikä pitäisi puhua rasismista, mitä voi olla lähi-italaisilla noilla afrikkalaisia kohtaan, jokainen voi selvittää se itse pitääkö paikkansa vai ei. No, vähän karua tekstiä voi löytyä, mut kumminkin. Tällä tavalla se yrittää saada sitä hommaa haltuunsa. Libyassa se lähti tukemaan sitä nykyhallintoa ja sielläkin vähän puhutaan, että niin, se halusi niitä öljyoikeuksia ja muita, että se pystyy sitä itäistä Välimerta saada enemmän haltuunsa. Uhkaa siinä Egyptin hallintaa ja sitä, no, Kreikan ja Israelin hallintaa sinänsä, kun niillä on kaasu- ja öljyisyyttömiä, mitä ne haluaa puhua. Mitä ne haluaa saada niin kuin tuottamaan, ja sitten puheessa on siitä, että ne saisi Eurooppaa myytyä enemmän. Ja Turkki haluaa siivun siitä ja estää näiden kilpailijoiden vahvistumista. Eli tässä on aikamoista tilannetta, ja jossain määrin se on, no, saanut turkkilaisia mukaan. Tosin, niin kuin sanoin, se on kärjistänyt erot aika rajusti Turkinkin sisällä. Eli tässä on se, niin kuin mä pelkään, että Turkki ei enää pysty demokraattisesti välttämättä enää siirtymään pois tästä, että se menee sisäisesti erimielisyyksiksi. Koska, no, eri poliittiset vastustajat katsoen, osa näkee sen, että presidentti on pimahtanut, meidän täytyy vaihtaa se, mutta se ei lähde vallasta ja sillä on edelleen niin kuin tukijoita eri puolueissa ja muissa, ja sellainen tarpeeksi väkivaltainen kova ydin, joka varmistaa, ettei sivuääniä kuulu, ja joka voi olla valmis niin kuin, no, tappamaan ja vammauttamaan, niin että se Erdogan pysyy vallassa. Siitä tulee hemmetin monen sotku varmasti. Mutta tämä on aika karua sinänsä. Ja nyt se on oikeasti, että se muka Kreikan valtaamiseksi on tehty, no, suunnitelma on ainakin tehty, sellainen joku
valloitussuunnitelma, kai siinä on joku hieno nimitys, kai tehty jonkinlaisia PowerPoint-esityksiä, kai vähän tuli julkisuuteen, että millä tavalla vallattaisiin Kreikkaa sinänsä. No, tiedä häntä, mitä hyvin tämä pitää paikassa. Tietenkin kaikki valtiot tekee jotenkinlaisia suunnitelmia, eri asia sitten, että lähteekö ne toteuttamaan niitä. Mutta tässä on aika karua. Kreikan ja Turkin suhde, no minkälainen on, vähän sama kuin meillä oli tietynlainen Neuvostoliitto tai Venäjä, Tsaarin Venäjä. Me oltiin siinä alaisuudessa yhdessä vaiheessa, oikeuksia tuli vähän epämiellyttävää, elää siellä itsenäisyyttä ja sitten se yritti vielä uudestaan haltuun meitä. Ei kovin hauska tunne. Ja kreikkalaiset jossain määrin tuntee samoin tätä asiaa. Ongelma on siinä myös se pakolaiskriisi ja muu vastaava ja liittyvän tilanteen. Euroopan unioni ja no, Länsi-Euroopan äänestäjät ja muuta, ne ei halua puuttua tähän sotkuun, koska se vaatisi no, taloudellista sotkua, niin kuin Ukrainankin tilanne. Ei iso osa Eurooppaa kiinnosta paskaakaan, mitä Ukrainassa tapahtuu. Ei äänestäjiä eikä poliitikkoja. No, mehän valitaan ne poliitikot, joten mitä odotit. Ja tämä Turkin tilanne on surullista kyllä vähän tietyllä tavalla sama. Tosin tässä osa poliitikoista tajuaa, että niin, jos Erdogan ei anneta niin kuin vapaita käsiä tai siedetä sen tekemisiä, niin kuin Libyassa ja muissa, nythän me siedetään. Me vaan puhutaan jotain, mutta ei tehdä mitään. Sehän uhkaa niin kuin pakolaiskriisillä ja muita, antaa no, kaikki Syyriasta, Irakista ja muista, no, kaikki pakolaiset, jotka tulisi, niin yrittää sitten Kreikkaa ja muille. Ja Kreikka luultavasti yrittää torjua niitä ja eihän ne pakolaiset siellä puhu, ne sitten uhkaa Euroopan muuta vajan. No, Eurooppaa yleensäkin, että poliitikot voi joutua vaihtoon, jos ne ei saa sitä torjuttua, joten niin on pakko saada se jollain tavalla pidettyä kurissa. Ja se helposti käy, kun annetaan periksi Turkin vaatimuksille. Tässä tulee se oikeasti tunne, että jos me ei nyt tehdä jotain, tästä tulee se sotku pahenee koko ajan. Vähän niin kuin tämä talousjuttu. Mutta Euroopassa, kuten on nähty, kaikki poliitikot pyrkii viivyttämään ja lykkäämään niitä ikäviä päätöksiä, joita ehkä tarvitsisi saada tehtyä. Tässä tapauksessa Turkkiin pitäisi laittaa ehkä jonkinlaista taloussaartoa tai muita, että nyt menet liian pitkälle tämä, mitä teet, niin kuin kurdien hyökkäyskin, kun amerikkalaiset vetäytyi. Ei eurooppalaiset tehnyt mitään. Olisi voinut laittaa vaikka taloussaartoa, kun Turkki sanoi, että jos ylität rajan, niin meillä laitetaan kauppa seissun kanssa, tajutsä. Mutta ei tehnyt mitään. Ja ei se varmaan tee tässäkään tapauksessa. Mutta se tuntuisi aika karulta, jos se oikeasti uhmaa NATO-maita. Tietenkin iso sotajala, se yrittää niitä saaria saada haltuun. Luultavasti ehkä yrittää sillä taktiikalla, niin kuin joissain tapauksissa, että antaa pakolaisia mennä saarelle ja sitten tulee vaikea pidettäväksi. Hei, sitten Turkin armeija tulee sinne, hei, me otetaan tämä. Sitten pakolaiset me hyppää seuraavalle saarelle. Voihan silleenkin tehdä. En mä tiedä, kyllä ne varmaan jotain suunnitelmia on tälleen tehdä. Mutta tässä on se sotku, mitä jos Kreikka vastaakin kovalle. Kahden NATO-maan välinen aseellinen konflikti. Siitähän saadaan hauska sotku. Joo, no, en edes tiedä, että minkälaista sotkua siitä tulisi. Tosi veikkaan, että siinä vaiheessa Turkki heitettäisiin varmaan NATOsta pihalle, tai ainakaan, no, epävirallisesti ainakin. Jo nythän se on vähän niin kuin lentomatkalla pihalle tietyllä tavalla, mutta kai siinä se on edelleen vähän liian tärkeää, niin että siitä voisi täysin eroa lähteä. Tai ainakin katsoa, että niin, hyödyt ja haitat ei ole vielä niin pahoiksi eri suhdanteilla mennyt, että Turkista kannattaisi luopua. Joten tämä sotku jatkuu ja luultavasti pahenee. Katsotaan, minkälainen sotku tulee oikeasti. Voi tulla muuten helvetin paha. Tässä kaikki.